Terve! Arvatkaas jumalauta mitä. Just tuli sähköpostiin mulle tieto, että mun 150 tilaajan spessu on poistettu yhteisönormien paskaa se oli, en tiiä. Se on tosiaan mä yriön siinä. Mihin tää YouTube oikein menossa oikeesti? Mitä helvettiä? Ensimmäinen video, mikä multa poistetaan. On tullut tietysti tekijäoikeusilmoituksia sun muuta, mutta mitä vittua oikeesti? Mitä helvettiä? Kyllä pikkuhiljaa alkaa niin sanotusti keittämään meikäläisellä. Yrität parhaas tehdä videoita, niin nekin poistetaan, joo. Katsotaan, täältä tuli... Olikohan se tänne sähköpostiin. Joo, videosi on poistettu YouTubesta. Kuten ehkä jo tiedätkin, yhteisön säännöstä määritetään, minkälaista sisältöä YouTube saa ja ei saa lisätä. Oma videosi 150 tilaa ja spessuhaaste, banaani ja Sprite Fair, Toni Emeli ja Nastolamies merkittiin tarkistettavaksi. Tarkistuksen jälkeen päätimme, että videolle sääntöjen mukainen poistamisen YouTubessa annoin tilillisen varoituksen yhteisön sääntöjen rikkomisesta tai väliaikaisen. Mitä vittu? Jos varoitus on mielestä annettu virheellisen perusteen, ilmoita siitä meille. Tee seuraavat kaksi toimenpidettä. Huomaa, pelkkä videon poistaminen ei peruuta tilisen saamiin varoitusta. Kun seuraavan kerran kirjaudut sisään, sinua pyydetään vahvistamaan, että olet nähnyt tilillisen annetun varoituksen. Voit vaihtaa saamasta varoituksen tällä lomakkeella. Timme tutkii valituksen huolellisesti ja on sinun pian yhteydessä. Että näin. Hyvää päivänjatkoa vaan kaikille. Oikein hyvää päivänjatkoa.